Jatkan siitä, mihin viimeksi jäin. Olin siinä vaiheessa ihan riippuvainen huumeista. Ja ne oli mun ainut ystävä. Muut ihmiset oli hävinnyt ympäriltäni rahan lainaamisen ja häpeän takia. Paitsi samassa tilassa olevat, joiden luo hakeuduin. Vietin paljon aikaa kauppakeskuksissa ja outojen ihmisten luona. Välillä olin mustelmilla, enkä tiennyt miksi. Teki mieli vahvempia aineita, että kaikki paska katoaisi ympäriltä. Kuulemani kirkonkellojen ääni oli kasvanut päässäni. Silloin huumeet oli ainut ystävä, jota kaipasin. Elin pitkään omassa kuplassani ja päässäni. Tiedän nyt, että olin erilainen ihminen riippuvaisena kuin ennen sitä. Tunsin, kun en saanut ainetta, että kaikki paska lisääntyi ympärilläni. Tai niin ainakin luulin. Etin niitä ihmisiä, joilla oli aineita. Käperryin tilaan, missä koko maailma ympäriltä unohtui. Enkä tiennyt, mitä oikeasti tapahtuu. Jatkan taas kun jaksan.